Helsingin poliisi on kehottanut Suomi-Syyria-yhteisöä lopettamaan varainkeruun Syyriaan keräyslupaan liittyvien epäselvyyksien takia. Keskusrikospoliisi puolestaan selvittää yhteisön entisen puheenjohtajan Syyrian lelusalakuljettajana tunnetun Rami Adhamin toimia. Adham kiistää epäilyt väärinkäytöksistä. Sodan runtelemaan Syyriaan leluja ja muuta apua kuljettanut Rami Adham on joutunut keskelle epäilyksiä. Helsingin poliisi on kehottanut Adhamiin henkilöitynyttä Suomi-Syyria-yhteisöä lopettamaan rahankeruun, koska se ei ole noudattanut rahankeräysluvan ehtoja. Luvan mukaan rahaa saa kerätä vain Helsingin alueella. Tätä rajausta ei yhteisön nettisivuilla ole mainittu. Mä ymmärrän sen, että kun poliisi sanoo, että siinä ei ole viitattu meidän sivulla, niin toki se on meidän oma virhe. Olisi pitänyt vähän tarkentaa sen keräysluvan jälkeen kirjoittaa, että vaan Helsingin kaupungin alueella. Ja se on nyt korjattu. Keskusrikospoliisi puolestaan on käynnistänyt esiselvittelyn Adhamin toiminnasta. Poliisi selvittää muun muassa, onko Syyria-keräys toteutettu luvatulla tavalla sekä onko Adhamin nettikirjoittelussa kysymys vihapuheesta. Tässä on tuotu esille ajatuksia siitä, että jotkut pitävät hänen kirjoittelua vihapuheena ja toiset taas sitten epäilevät sitä, että ovatko heidän vanhansa menneet sinne, minne Adham on luvannut niiden menevän. Eli näitä tietoja tässä pikaisesti kerätään ja sitten katsotaan, että onko niiden perusteella syytä epäillä rikosta. Adham kiistää epäilyt. Ollaan jatkuvasti puhuttu meille, että tämä Orpo-maksu pitää kattaa Orpolle takaa hänelle päivittäistä toimeentuloa, opetukset, koulutukset ja myös mahdollisesti lääkärit, terveydenhuolto. Ja se mitä kattaa tämä summa, mitä kattaa tämä kokonaisuudessaan. Ja se raha, mitä jää siitä käteisenä, se raha saatiin sille lapselle. Poliisi päättää varsinaisen esitutkinnan aloittamisesta lähipäivinä. Adhamiin liittyvistä epäselvyyksistä ovat tänään kertoneet ensin Helsingin Sanomat ja MTV:n uutiset. Koulujen paljon